Tervehdyksiä tämän kanavan seuraajat. Tuossa olen jutellut aika monienkin ihmisten kanssa, myös amerikkalaisten kanssa, että yksi asia, mikä varmaan Suomessa ei tulla ajatelleeksi, on se, että kun nyt tämmöinen kulttuurivallankumous näiden woke cancel-systeemeensä etenee, niin nyt kun konservatiivit yrittävät puolustaa joitakin perusarvoja ja tällaisia ja ovat sitten hyvinkin niin kuin ahdistuneita, kun viedään ympäriltä kaikenlaiset arvot, mitä he ovat pitäneet tärkeinä. Ja sehän tapahtuu sillä lailla, että tämä kulttuurivallankumouksessa ensin taktiikka on se, että annetaan olla rinnan, että hyväksykää tämä meidänkin taktiikka tai meidän ajattelutapa, että sekin on oikein ja teidänkin on oikein, että ollaan rinta rinnan. Mutta vähän ajan kuluttua sitten käykin niin, että tämä kulttuurivallankumouksen linja onkin ainut oikea, koska he ovat oikeassa. Ja näin ollen konservatiivit tekevät kompromissia ilman huomaamatta, että nämä toinen osapuoli ei siinä mielessä tee kompromissia, koska se etenee systemaattisesti vieden niitä omia arvojaan eteenpäin. Ja toinen asia on sitten se, että tässä woke cancel-kulttuurissa siinä ei ole mitään rajoja. Ei siis miten pitkälle he voivat mennä, niin aina he keksivät jonkun uuden asian, koska he kokevat olevansa oikeassa. Niin he keksivät mitä jyrkempiä ajatuksia ja mitä poikkeavampia. Eli kun on puhuttu tästä avioliittohommasta, niin nyt esimerkiksi tietyssä kirkossa, meidän valtiokirkossa, luterilaisessa kirkossa, nyt sitten piispan kokouksen ehdotuksesta 9 piispaa kannatti ja yksi jätti eriävän mielipiteen, että tulisi rinnakkaisjärjestelmä. Se on vähän niin kuin aikana oli naispappeusjärjestelmä, että on ne, jotka hyväksyy naispappeuden ja ne, jotka ei, voivat ihan rinnakkain toimia ja kaiken maailman turvalausuntojakin annettiin. Ja tänä päivänä kyllä on aika vaikea ollut tässä kirkossa toimia, jos on jotenkin naispappeuden vastustaja. Nyt sitten tarjotaan kahta avioliittokäsitystä. Tämä on vielä aika rajumpi. Eli toisin sanoen miehen ja naisen välinen avioliitto ja sitten kahden henkilön välinen avioliitto. Mutta ystävät, tämä ei tule tähän loppumaan. Kun tämä asia on saatu läpi, niin seuraavaksi, tai siihen liittyy jo tähän järjestelyyn, että kahden henkilön. Eli siihen liittyy se, että jokaisen kirkkoherran on huolehdittava, että sitten tämä toinen vihkimisjärjestelmä onnistuu ja on mahdollinen. Jotenka nekin papit, jotka eivät haluaisi vihkiä samaa sukupuolta olevia, niin heidän on pakko se käytännössä tehdä, koska se tulee pidemmän päälle lähes mahdottomaksi välttää. Ja se taas ei haittaa mitään, että nämä konservatiivit lähtee pois ja sitten enemmän näitä pappisvirkoja näille, jotka ovat liberaaleja. Mutta siis tämä ei ole nyt vaan tässä, vaan seuraavana siellä jo ollaan pohtimassa sitä, että voiko olla niin kuin useamman kanssa, moniavioisuus, olisiko se mahdollista, monen henkilön kanssa. Ja muutenkin koko tämä avioliittoinstituutio on tullut sellaiseen, että kun koko ajan erotaan ja mennään naimisiin ja kaikkiin, niin se on menettänyt sen perinteisen merkityksensä koko elämän aikaisesta liitosta. Ja liitto, siis avioliitto, on alun perin se sana, ei ole liitto, vaan sopimus. Siinä on sovittu yhteiset pelisäännöt, miten eletään yhdessä. Siinä on määritelty niin omaisuuteen, kaikkeen liittyvät asiat aikanaan. Jaettiin ne kamelit siellä jo etukäteen. Eli siellä liitettiin kaksi sukua yhteen. No nykyisin ei paljon ole tietoakaan, että kaksi sukua liittäisi yhteen, vaikka se olisi ihan normaalia ja lapsillekin tärkeää, että he liittyvät sukupolvien jatkumoon. Mutta siis semmoinen kuvitelma, mitä konservatiiveilla vielä Suomessakin on,
Amerikassa ei enää ole. Sen takia he ovat nousseet vastarintaan ja olleet siinä varsin jo menestyksekkäitäkin. On se, että tällä kulttuurimarksilla ja kulttuurivallankumouksella ei ole loppua. Koko ajan se rikkoo kaikki niin sanotut tabut, kaikki mahdolliset asiat, mitkä aikaisemmin on ollut kiellettyä, tehdään sallituksi. Ja ne, mitkä on ollut sallittua, niistä monet tehdään kielletyksi. Jos ei tätä ymmärrä, ei ymmärrä, miten epätoivoinen tämä tilanne on. Ja se on ongelma myöskin näille kulttuurivallankumouksellisillekin, kun ei itsekään oikein tiedä, että mitä seuraavaksi. Ja sen takia täytyy olla realistinen ja rehellinen tämän kanssa ja kohdata se, missä ollaan. Ei se auta panna päätä pensaaseen. Kiitos teille oikein paljon. Kommentoikaa, peukuttakaa, tilatkaa kanava. Kaikkea hyvää. Hei hei!